saa veit. Hei, kenellä on rumpulippaita? Onks meillä yksi konekiväriampuja vai? Hammerilla on. Janilla. Tainella on kans. Mulla on 8. Täällä on mennä hei, ootteko vaunut yhdeks muuten tosissaan? No ei, valmistautukaa. Luulen, että tätä tarvitsi teille kertoa, että ryöstäkää nyt kaikki mikä irti lähtee, niin siis rötöstelkää nyt vähän se. No niin, jalkautu 150 metriä, valmistautukaa. Punainen oikee, vihreä vasen. Ulos! Ulos! Kakkonen jalkauttaa. Auto perruttaa alta pois heti. Tulitus nortin suunnassa. PKM on valmiiks, vaunu ampuu supersoivaan. Ajoneuvot tukee, ryhmät lähtee puskemaan. Siellä on joku vitu vaunu, että ampukaa meidän vaunu ampu takaisin tai jotain. Elikkä huomioikaa vaunu, elikkä siellä nortissa on joku vihos vaunu, niin jos näette, niin KVKK:lla vaan sisään. Mun ryhmä pidetään paikka tässä, jos joku haavoittuu, niin muistutusryhmille, sanokaa niille VODNIK-kuskeille, että pitäkää peräkontaktia kohti. Sitä etulasista tulee... Käännä perään. Joo. 10-2. No niin, nyt penaaksi ajaa tästä, jos tarvitsee. Joo, ollaan tässä. Ampukaa vaan pikkuhiljaa, jos yhtään näette, että missä ukkoja on, niin ruvetkaa rätkimään. Vaunu, mitä te näette, mitä te ammutte? Ihme tähän arkissa ja... Oikea tuolla semmalla. Hiluksi ajo vestii. Kuit. Kolmonen havainnut PRDM. Oinen. Ykkönen ja kakkonen, uskekaa uniform 8, vihreä. Uniform 7, mä en yli. Alfa 3 ja ajoneuvot tukee pohjoiseen. Meille tuli uusi käsky, meidän pitäisi puskea tonne Uniform 98 suuntaan, eli se on se metsä, mihinkä meidän alun perin piti jalkaa kuori. Vihollista South West. Ryhmille tiedoksi Mount West ja South West vihollista. Vihollisen teknikaali on siellä. Huomio, huomio, kaikki ajoneuvo on nouse, kaikki ajoneuvo on nouse. Kuka ampui vittu noin hyvin? Mun mielestä meidän selusta sammuttiin jotain. Joo, pitkässä tuli, että meillä on Northwest ja Southwest viholliset. Kuit, elikkä vaan aika Northwestiin se kukkulan päälle marssi. Tuossa hangar sisään. Meillä on nyt yksi ukko jossain tuolla heiluu. Joo, hammeri tuohon kyytiin, niin sit lähdetään. Näytä kartasta, missä kohtaa ollaan. Eli nyt näytän kartasta, millä on täällä Delta 2 pisteellä Delta 1 talon takana. Ja vaunu mars. Lähti sen kukkulalle ja hetki jalkautus ja sen jälkeen... Eli Northwestinkin. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja yes. Vaunu toimikaa mahdollisimman itsenäisesti, jos näette jotain jalkaväkeä, mutta PKM, jos näette vaunu, niin sit... KVK:lla vaan paskaksi. No niin, tässä on toinen ryhmä, tähänkö jalkautus vai? Siinä kukkulan päällä, siellä jalkautus. Vihreiltä taas Southwestiin saman tien suojaan. Ulos! Ulos! Punainen, menkäähän Norttiin tästä ja ottakaa asemat tästä kukkulaan. Kohde on päästy pohjoiseen päin. Katsotaan se metsä, onko siellä jotain vihollista, niin ammutaan ekana. Vihreällä on yksi haavoittunut. Meillä on ilmeisesti Westissä vihollista. Kuit, joo, Westissä vihollista. Kaikki hoppimme sinne päin. Näetkö ampua Westissä punaisen savun vasemmalla puolella, sillä alueella. Lähellä. 10-2. Ampukas tuonne punaiselle savulle koukulle. Kannattaa vähän sinne päin sillä vihollista. Täällä menee joku oman kanssa nyt. 10-2 tiedottaa Uniform 9
vihollista koitetaan raivata pois. Outwest compoundissa ammuskelu. Siellä on hiluksi kanssa. Noniin, kaikki unohtetaan compoundit, nyt otetaan tuo mettä haltuun. Taistelee. Loput tuota, pikkuhiljaa hoidetaan peruka, näitä kannoja. Vihreä lähtee koukkaan vasemmalle. Kuit. Tuo mehtä ja se peruta, pieni peruta, talo, niin pitää sen haltu. Seis. Onko sen rakennuksella omi? Ei ole vielä. Ei jää paksu savuen vaikuta läpi. 10-1-5. Ajoneuvo, pystytkö ajaa tänne etuvasemmalle? 10-1-5. Vihreän tasalle. Onko teillä BRDM? Ei ole mitään BRDM, eli ajakaa tosissaan sinne Sauttiin päin ja vasemmalta koukkaatte sitä vihollista vastaan siellä vaunulla. Eli annatte tulitukea sieltä päin, eli sinne vaan brum brum. Aja keulaa eteen vaan. Tässä vaikka kauheasti sattuu. Tässä on toisen ryhmän haavoittunut taistelija. Janin luona. Näetkö vihollista edessä? Jos et näe, niin auta taistelijaa. Ajan hittaasti että. Vestist joku ampuu. 1-2-1-5. 2. Onko siinä norttipuolella sitä mettää omia jo? Mä ajan norttista. Hei, kakkonen, onko teillä näkyvyyttä ykkösen minne? Selvitetään. No täällä todennäköisesti on vihollista siellä. Kakkonen tiedottaa. 6. OK, lataa. Tiedoksi sieltä Jänki-alueelta puskee vihollinen ja perääntyy vihollinen suoraan meidän alueelle, eli uniform-alueelle. Jaa, seis. Silmät North East. Onks meillä medikki vielä talossa? On. Vaunut ja jyrissä. Aja eteen. Seis. Vaunulla kaks varmaa tappoa olemas haavoittu. Mahdollisesti tulee vihollisen kaks teknikaalia. Pitäkää silmät auki. 1-2-1-5. Peruuta vaan. Menikki, se on kuollut se kaveri. Eihän siinä rakennuksella nyt ole omaa. Peruuta vaan. 10-1-5. Joku ampuu nyt Sautin suunnasta, onko oma vai vihollinen? Oma vaunu ampuu Sautin suunnasta, sen valkoisen savun vestireunaa. Okei, mutta täällä valkoisen savulla on nyt omia. Kivi. Mitäs tää meidän johtoporras? Ajan istin tohon mäen päälle. Lähetään vittuun tästä. Herkki, rykää. Ja se Herkkis on kaatunut, niin sillä katkaa ehtii. Tai tajuuttoman. Pysät. 1-5-0-2. Alfa-joukkueen kanavalla 0-2, kuuliko kukka? 1-5 kuulee. Ykkönen kuulee. Kakkonen, missä te miehet meni? Kakkonen on nyt... Odota. Kakkonen, uniform 9 talojen
vieressä meillä on RJ maassa jonkun verran tappioita. VODNIK hengissä vaikuttaa. Meillä on nyt kaksi vihollisen taistelijaa täällä Montussa, näitä talojen luona. Uitti kakkonen, onko avainto ykkösestä? Onko täällä vielä omia elossa? Mä oon tässä ihan vieressä, mutta missä... Älkää ampuko sitten kakkonen meitä, sellainen ryhmä. Tarvitsetko se medikki? Mistä se selviää? Jos pääset inventaarioon, niin on kuollut. Lähetään koukkaan, ajetaan tonne enemmän pestiin, paljon enemmän pestiin, niin saadaan etäisyys, että ne pääsee ampuu singolla. Ne meinaa ampuu 50 metriä ohjaaskin. Joo. 02 ottaa tonne vestiin enemmän, me kaukata vähän sieltä. 02 tiedottaa, mä oon jättänyt tuon metan ohi nyt vestiin, kaukataan sieltä yrittää saa vaan silmisen vihollis. Pystyykö jos take doktakin, niin onko sit jo kuollut? Vittu. Mennäänkö perseellä vai? Jätä tähän vielä. Kuitti. 1-2-1-5, onko havainto kympistä minkäänlaista? Viimeksi oli siinä kukkulan päällä. Näin. Lähde peruuttaa hiljaksi. Onko tässä mitenkään porukkaa hengissä? Ottaako se Trade-ryhmän nappi? Trade taitaa olla nytte. Täällä on meitä vainaata vissi, en tiedä. Ketä kaikki täällä on kuolleita? Ryhmä nimeen huuto ylhäältä lähti ensimmäinen kahengisen ulot. Lenkka. Eli onko Jani ja Lenkka? Jani on elossa. Onko Paavo Tiny? 1-2-10, onko... Oi vitsi. Onko se vielä merkki siitä, että on kuollut, että aseet on tippunut kädestä? Kyllä ja... Inventaari on pääsee, niin silloin korjaan teidän sijainnit. Miten mä sain? Ykkösen rippeet, uusi. Ajetaan tonne toista kyllä kerran ja otetaan... Ykkönen uniformi 9. Ihan tykästä hommasta, että... Kova tappia. Puitti tälle ykkönen, kakkonen sijainti. Kakkonen, no, vahvuus 4, uniform 9. VODNIK hengissä vielä. Otetaan nyt Iisti rinteelle. Tai yritettä vähän saa kassan tai porukka. Tilaan erittäin paska. Pitäis ruveta kattoo, just niinku joku sanoi tossa, katsotaan ne ruumiit, et ne on kans kuolleita. Mikä ei vittu, mä sepä nyt joku elossa tuolla ja oottelee. Jep. En mä tiedä, ajetaan vittu tonne vestiin tonne, Delta ykköselle asti melkein mun puolesta. Pystyn, tässä on niin hyvä optiikka, mä pystyn skannaamaan aika pitkälti. Joo. Niin. Siellä ollaan sillä lailla kohtuuturvassa. Joo, ykkösä... Me Aato käy vaan tuolla Delta ykkösellä vestissä vähän kaahtumassa. Niin tota kokkelkaa saa sieltä äijä ylös ja vähän nyt sitä porukka takas. 1502. Johnny taas hereillä. Yks viis, nolla kaks. Ryhmän sijainti. VODNIK on Delta 1 ja muut, onko siinä uniformi siivän tässä? Joo, pysäät. Tässä on uniform seiskalla. Kai se vissiin tää joo, nää pari taloa tässä. Mistä vitun varista? Aha, uniform 9, korjaa uniform 9. Perot. 1-2-3, 10 tässä. Vahvuudet, sijainti ja aika, millä kannalla taistelu valmiina. Uniform 6. Ai vihollinen. Joo, jollakin, en mä tiedä, jollakin KK:lla yrittäjä on puolessa. Kattokas tota... 02 tiedottaa, uniform 6, vihollisen KK. Tuolla tiilillä mikrofoni nyt huutamassa. Onkohan se elos jossain? Jos huomaatte. Toista edelleen. Uniform 6 tiennolla vihollisen konekiväärin. 02 tiedottaa kakkosryhmässä uniform 9, 3 äijää pystyssä plus VODNIK pystyssä. Miten se pystyy mikrofoniin siihen? Kattokaa, se antaa merkkiä tosta. Ykkösen vahvuus 5 plus 1 VODNIKin 1000. Miten se pystyy antaa, jos se on kuollut? Kolmosen vahvuus 1 plus 5 plus uniform kutosella paljon. Kystain jo, aina.
tekeekö JV siihen teidän nortti puolelle se uniform 6 compoundi? Siellä palaa jokin. Se varmaan vihollisen hiluksin. Minä käännän persiä, jos joku ampuu tuolta, niin ei tule tuurilla minusta. Joo, niin. Nyt on mulla hahmo. Nyt on hyvä. Joo, vihollisen hiluksi raatu. Hui vittu, kun jänis liikkuu tuossa, että mikä sinne liikkuu. Tota noin. Entäs Paavo, onks Paavo kuollut? 1, 2, 3, 10 tässä. Mikä on tästä etä? Tästä Paavo on kuollut. Taistelun valmiutta. Kolmonen valmiutta. Kukas ottaa kopi tästä kakkosesta nyt sitten? Paljonko teillä on? 3 äijä silläkö? Pikzoni, Jani, Penax ja Ryke, eiks näin? Ja Lenkka. Ja Lenkka, joo, Lenkka vielä. No tuota, onko sinä oma, onko sinä kakkosryhmästä sinä vieressä, että me ajattelin, liityttekö kakkosen työ ja me ollaan... Kakkonen. Eikö liityttekö ykkösen työ ja sitten tuota, me ollaan no, tällä Aatolla vai... Pitäisikö... Onko sinä vieressä muita ryhmiä? On tässä joku ryhmä. Kakkonen. Selvä. Ehotan... Ehotan, että liitytte johonkin ryhmään, niin me ollaan tällä Aatolla no, tämmönen... 1502. Niin yksinäinen sillä vai miten te, minkä johdosta? Toista Penaks. Ei mitään tärkeää. Kymppi täs. Kakkosen 3 jalkaväkiäijää liittyy joko ykkösen tai kolmoseen. Ja VODNIK 02 pysyy tässä pitkän verkossa ajoneuvona. Kuitti tällä. Niitä taistelijat ykkösen, ykkönen puskee, kolmonen tukee. Minä ilmoitan kilolle tämän tilanteen. Joo, jos olette tota... Ja kaksi ryhmää. Jos olette Pixon ja muut vielä tässä kanavalla, niin liittykää ykkösryhmään. Menkää ykkösryhmän kanavalla. Mites tota niin, jäättekö te omaks vai mitä te meette? No me ollaan tällä hetkellä, minä olen itse pitkässä, niin me ollaan 02 omana nytten ainakin okay, jonkun aikaa. Tuota tosiaan, siis tähystää meistä norttiin tuolla mäenharjalla joku ukko, mutta ei se tuonne riitä KK-etäisyys, ja tuolla on PRDM, tuo näyttää ehjältä. Suora nortti. Osaatko sitten karttaan? Olisiko PRDM jossakin? Odotas nyt. No se voi olla tuolla Mount Diverilla se tähystä. Ykkönen. Tai se voi olla jopa kauempaa. Ykkönen tässä kymppi. Nyt liikkeelle heti kun mahdollista. Ottakaa ne jätkät kasaan siitä no, kakkosesta ja sitten hyökkäämään. Otetaan toi uniform 7 haltuun. Ja sen jälkeen kun se on hallussa, kakkonen, kolmonen korjaan. Ja kakkonen vaihtaa uniform 7 ja telaketina liikutaan eteenpäin. Siellä ehkä myökin vaihtaa vaikka ykkösen. Joo, hyvä. Saiko ykkönen ja kolmonen? Ykkönen saa, ykkönen on myös valmiit liikkumaan. Kuitti ykkönen liikkeellä, kolmonen tukiasema tästä. Vaihdatko Penaksi tonne? Joo, ykkösen. Joo, kuitti. Kolmonen tukemaan. Näistä asemista jutkii tukiasemat tukemaan sitä hyökkäystä. Keltainen liittyy vihreäseen, niin tää menee vähän järkevämmäksi tuohon. Tuntematon ryke. Joo. Joo, saatte minut ja Penaksi VODNIKin. Meillä on taas huomainen VODNIKin, niin... Me ollaan nyt eri. Joo. 10-02. Me osaamme hoitaa homma. Jee, vihreä, ottakaa U8 haltuun. 02 liittyy ykkösryhmä, ollaan tuntemattoman komandissa. Kuitti tälle 02. Vihreä, Northwestin liikettä. Jahvo. 02-10. Aina korjaa 01-10. 01. Siirtykää ykkösen mukana tukemaan sitä hyökkäystä sinne uniform 7:lle, jos mahdollista. Jos ei mahdollista, tukeekaa kolmosen. Yksi kaatunut vihollinen täällä, 2 kaatunutta vihollista. 01. U8 halus. Näetkö Penaksi uniform 7:lle? Näetkö uniform, pystytäänkö tukemaan kuin ykkönen eteen? Sininen U8 tukemassa, niin vihreä eteenpäin.
Seiskalla. Joo. Seiskan huonosti, mutta näen. Joo, sano tota niin, Seiskalla pitää sanoa. No joo, sinne vaan. Sininenkin vaan Seiskalla. Tätä linjaa, missä nyt ollaan. Joo, omia. Oliko omia uniform säätä? Vihreä pisperit päälle, jos täällä on joku vielä, niin ei kuulu kilometrin päälle. Ykkönen, kymppi, tilanne ilmoituksia, etiikä kontaktia. Jatkako ajattelma? Joo, jatkapa. Sanois on kivi jäänyt. Joo, säkärin. Menetäänkö me pikkuhiljaa niinku eteenpäin tässä samalla ja... Compoundilla aina kun mulla tulee käskö. Käännä enemmän Northwest. On mun autossa renka. Se auto on tuhottu jo. Joo, ei nyt tommo... Niihin tarvitse autoihin puuttu. Aika. Jos sinä olis ollut pommi, niin olis lähetty. Jahan, toki toki on porukka tuolla suunnassa 60. En tiedä, onko omia. Omia. Ja kun joo, on. Joo, tuolla on meistä suoraan Norttiin on PR. Uniform 7 hallus. Mä väitän, että tuo on ei se VODNIKki. Kun sitä johti. Joo, no sano. Ei vaan se vaan niin. Onko se Delta 1? Saatteko te sinne silmiä? Te voidaan käydä Delta 1 kahdessa. Käykää katsoa. Teknikaali suora Nortti tulee Sauttiin rinnalla. Teknikaali tulee suora Nortti tulee Sauttiin rinnalla. Ja kun vittu otan Sauttiin. On jossain 3-400 metrin päässä, ettei tarvitse kukaan ehtiä. 0-1-10. Mutta silmiä Nortin suuntaan, jos ne yrittää puskea tänne pidemmälle tuota mehtää pitkin. Joo. 0-1-2. Joo, käyvän tuo Delta 1 kahdeksi. Mä väitän, että tuo PRD mä on elossa. Siinä tulkas vähän. Mutta en mä tiedä. Ykkönen on Seiskalainen, me jätetään neloselle. Minä katsotaan tuonne Westin, käyvän tuo Delta 1 kahdeksi, missä oli vissiin liikettä. Kolmonen, tukekaa ykköstä Seiskalta. Uniform Seiskalta. Kolmonen tukekaa. Vihreä. Teidän seuraava tavoite on U4. Uniform 4, selvä. Lähetään tätä Westin kautta. Odota hetki, sininen. Odotan. Mä pyörän tämän koko paska ympäri. Menette U6. Tää tyhjältä. No pörkkele. Sitten kun molemmat ryhmät on, partiot on valmiita liikkumaan, niin ilmoitus ja sitten saman tien liikkeen. 10-01. Jo tuolla U4 vieressä. Odota. Jätä. Lähetään sitten vihreä sinne, niin se on jo valmiiksi puoliksi katsottu. Lähetän noin yksi. VODNIK kävi Delta 1 kiertämässä viholista. Aja. Mitä? Mä vittu singon. Lähetän noin yksi. Se oli väärää radio VODNIK. Odot. Vittu, onko se... Pysäät. Tuli Jani. Joo. Eli ryhmille nyt tiedoksi. Otetaan haltuun toi uniform-alue, sitten kun ollaan uniform-alue saatu haltuun, odotetaan Bravoa ja pusketaan tuo viski-alue, kun on Bravon asemissa. Vittu, tuolla on hyvä tuskulaisen mainitsen. 0-3. Vihreä huomioikaa pohjoinen, pohjoissa ilmeisesti jossain vihollista. Ne on tässä U4 kaksi ajoneuvoista, tulkaa tarkkana. Teknikaali pohjoisessa hetki tarvitsi mennä. Verkossa kolmonen kutosella kans teknikaali. Kossa tuolla 59 maassa liikkuu Tyskalla oleva teknikaali. Joo, elikkä tuota... Onko, näettekö te jonkin kontaktin siellä, millä alueella se pyörii se kontakti? Teidän 03 ampuu sinne. Varmaan jotain 59-57 alue, että mennä äsken ampuu. Lähde peruttaa North-Northwestiin. 10-01. 10. Ja ollaan tässä Delta 1 vieressä, hiljasta on tuon. Lähettää etenemmän Nord. Ihan kuin yksittäisiä laukauksia, Nord-Westi. 1-10. Oletettavasti, koska siellä on mahdollista siellä kyllä. Ootte sitten kolmonen menossa tonne A03 tasan tuntumaan? Kolmonen menee A03:lle sitten, kun, tai siis 03 menee tuolle tasalle sitten, kun meillä on musta vallattu, eli tämä uniform-alue on vallattu kokonaan. Kolmonen menee... Onko meillä vihreä uniform 4 nyt vallassa? Niin me hyökitään viskialueelta. Hyvä.
Mä en tiedä nyt, koska se pitäisi mennä, mutta siellä nyt on jo VODNIK, mutta mä aloitan pitää jalkaväkikin siellä, koska sieltä ne pystyy ainakin meitä tukemaan. Joo, näkyy juoksijoita. Joo, siis kolmonen tukee teitä sieltä mahdollisuuksien mukaan. Ja ilmeisesti ne pystyy tukemaan, ne tukee sieltä. Mutta muistutukseksi kolmoselle nyt, eli sitten kun uniforma-alue on hallussa, niin 03 siirtyy Braavon tueksi ja siirtyy Braavon verkkoon. Tässä mä otan ihankin tuo uniforma kolmosen. Joo, kolmonen sai. Meillä on vaan joukko niin vajaa, että tota, jos Braavolla on porukkaa, niin se on tuetaan kuopassa. Kyllä, mutta mekin tarvitaan tukea jossain vaiheessa. Sitten vähän hivuttaa. Kuitti. Joo, mutta mä haluaisin niinku sen oikeen sijaan, missä se kolmonen on. Mua ei nyt kiinnosta sitä, mistä niiden pitäisi olla. Mä haluan, että se kenttu vastaa itse tähän. Teet paikkaa itteliäsi. Me ollaan meille tukiasemassa rinteellä. Onko hyvä asu? Uskaltakseen katolle tulla. Älä tunnu tuossa alas. Me ollaan nyt tässä uniform-alueella, meinaan 3-6 nyt, niin me vaihtaa, ottakö me mukaan. Ollaan. Savussa juoksee Nordqvist. Hyvä. No, jatkanko? Ei tästä enää takaisin saa. Ykkönen. Mikä tilanne siellä uniform-alueella tällä hetkellä on? Siellä on valkoinen savu, onko tuonne kuin 300. Nää kompoundit on hallussa. Me ollaan nyt ammuskellaan tonne niinku kokeillaan tästä kylää kohti, että mitä toinen vitki aluetta varmaan joo, viisi kuitti täällä, elikkä mä kerron. Mikä se yläkerran tilanne on? Onks meillä info, missä se vihollinen on? Kiintopisteitä antaa. Hei. En pysty nyt tähystämään karhaalta. Olisiko jossain viskialueella? Olisiko viski 7, viski 5? Sanoisin jopa kasia, mutta... VODNIK tiedot, ollaan uniform 3 etelä 50. Vihollista North North East, savuutti, valkoinen savu, siellä on viimeiset vihollishavainnot. Aja eteen ja... Ajetahan tonne, missä toi toinen, tonne toiselle korkealle määrä tonne Eastin puolelle tätä kyläpahasta. Onks Asidia varjokunnossa? Ei täältä varjo menee on niin lähelle minefieldi, ettei näe enää sen jälkeen. Ininen vois vähän levittää sitä aukealta, otatte asemat nyt vaan siitä sinne norttiinpä. Noniin. Ajat ton oikealle eikä puoleen tuota, ja katsotaan sitten siitä joku asia. Nyt ryhmät liikkeelle. Ykkönen kädessä viskialueelle hitaasti. Braavo lähtee puskemaan, eli kyllä mennä vähän hitaammin nytten. Kolmosella, jos on kaatuneita siellä korjatkaa. Ykkönen odottaa sen. Ykkösellä jos on kaatuneita ja korjatkaa. Onko kaatuneita? Niin edelleen. Sanokaako etenemisvalmis? Paljonko eta liikkeelle? Jaa, pysä. Kolmonen sai kolmonen paikkaa yhtä. Laita kolmonen kaksi medikkiä, jos tarvii. No kuitti, ennäkö vielä? Joo, me ollaan seuraava. Käskyt tuli, ja sit kun pystytään, niin siirtyä tänne viskialueelle. Eli partiot valmistautuu etenemään niin, että vihreä menee ykkösen kautta viskikympille, ja sininen menee U2:lle. Bravo on jänki ykköseltä jänki kolmoselle vihreä kohta. Eli meidän pitää saada viskialueelta puskemaan, ja ne pääsee suojaamaan. Joku voit vihreästä jäädä tänne katolle tukeen sille RPK:lle, jos siltä tuntuu. Sanokaa heti, kun valmis liikkuu. Toista, oliko Braavo jo jänki kolme? Kyllä, Braavo on jänki ykköseltä jänki kolmoselle. Tätä on tuulta jostain pohjoista. Braavo on sitten jänki yksi, jänki kolme tasolla. Ei mennä nyt vielä mihin. Voi ollut käskyä, oli vaan käsky valmistautua, ei liikkua. Vihreä valmis. Joo, ollaan valmiita, mutta mä oon vähän epäilyt tämmönen tohon aukeille, kun se KK ampuu suoraan siihen. Kyllä tosta on varmaan joku
jossain tuolla suunnassa 20, mutta kierretään takaisin tuonne toiselle puolelle. Eli väist... Väisti puolelle, joo. Se on... 01, 03, 10. 01. Pitäis saada toi KK vittuun tuolta ja... Näin. 36. Tai jotain. Victor... Täällä pitkä on, mihinkä te haluutte mun. Odota Victor. Victor odota. VODNIKit, elikkä 0103 tai 3 korjaan. Sitten ajetaan tuohon. Savarakin Nordin East mäellä on vihollisen PRDM. Pitäkää silmiä sinne välillä, elikkä koko ajan, mutta pitäkää silmiä. Savark Nord East mäellä PRDM. Joo, Nord. Miinakenttäkö edetään? Mennään johonkin tohon miinakenttäkkeen kiinni, siitä vois nähdä sinne. Yritetään ainakin. Kyseli, että mihinkä päin te haluatte meidät. Mistä on hyvä tukea. Ja nää nyt tulee tuon miinakenttä, mä pyörätän perässään. Joo, pysää. Kattokaa, jos te pääsette tuonne Alfa 3 tukiasemat esiin. Päätätkö me nyt, kun tää meidän KK tukee, niin eteenpäin? Vihreät rukaa sen talolle, pitäne pestin puolet täällä huvi. Päästä sinne, sieltä pääsee luultavasti tukematta viskialueita. Kuka on siellä ikkunassa, niin sä jäät tukemaan loput liikkeelle nyt. Hiluksen paskaksi. Heti kun vihreä lähtee juokseen, niin sit ollaan menossa. Sit menoks. Kuka jäi nyt sinne tukemaan? Minä aamun koukolla. Juu, pidät tuki yllä vaan. 30. Meillä on VODNIKki sit tuolla vasemmalla. Ykkönen lähtenyt liikkeelle, etenee viskii 10. Tavoitaan mitä pystytään. Tässä meidän etuvasemmalla on sit miinat. Kolmonen, onko täällä silmät ykköseen? Joo, ei me sinne mennä. On kyllä. Voitti. Tiikkaa ykkösen mukaan. Seuraava pomppaa se liikettä. Tukemaan. Victor tulee tukemaan teidän asemin kohta. Vihreän kärki tähän aitoon kiinni. Ja kuka tuki KK tänne kanssa perässä? Victor kymppi. Kommunikoi kolmosen kanssa sitten, että vapaat tukiasemista, jos näet, että pystyt tukemaan tuosta kolmosen asemista. Selkeä, mä ajellaan tonne maatviestin suunnasta, sitten mennään pohjoiseen päin. Kuitti. Sit vaan vihreä sinne viskikympille, kun päät... Pitäkää sininen te hetki tästä. 01, 10. 01. Vihreä eteenpäin. Mulla on PRDM, silmät on teidän vieressä aloitettu. Hei, ampuja, typikkejä. Suunta. Siis kuski, peruuta ihan pikkusen. Tää se huut, peruut. Peruut. Iisti, peruuta iisti. Mihin mä tähystän? Niin vittu, kun ei se puhu. Tuolla, joo, seis. Tästä compoundista seuraavalla compoundilla oli äsken liikettä sitten. Sulta mikä? Seuraava. Nortti. Heti vittu seuraava 20 metriä. Suora Nortti. Joo, kuuluu laukauksia. Joo, kuulee. Sininen tulkaa tekin tänne viskikyppi. 0,5. Näin, ottakaa osuun. Ottakaa te iistireuna tästä sitten. Palaa. Saatko sen mulla ukko? Instissä omia sitten, instissä saksalaisia. Ainakin se palaa. No hyvä. Nyt on hyvä hetki käyttää niitä räjähteitä sinne Norttiin. Räjähteet on palkilla ja palkki on tuossakin. Sinko. Ammu sikolla. No siinä on saatana, se on tapettu. Mä pistän OK siihen seuraavaan kompondiin. Ne on kuollut vittu aikaa. Vai joko sinne meni? Meni jo. Vittu kun ampuu. No sitten vihreän perään. Aja vestiin tonne korkeampaan kohtaan tota mäkeä. Hyvä teitä nolla yhden. Katsotaan tonne kylään vittu näkis vielä jotain näistä puista. Muistutus sitten kaikille, että älkää ampuko taksalaisia, jos ette muista miltä ne näyttää. Vihreä seuraavalla compoundilla tuli seistä tänne. Pysää vaan. Vihollisia sisällä.
Ykkönen tiedottaa ykkönen etenee viski yhdessä. Irti. Kuiti tälle ykkönen, tuolla kolmonen. Tuolla saksalaisia. Joo, ei ammuta. Ei vittu, ei. Ei vittu, nyt ei kyllä tiedä. Pikioni lenkka elos. Ja vihollisella enemmän vihreä uniformu, saksalaisella enemmän tuommoinen aavikko. Täällä on vihollista mukaan tässä rakennuksessa jossain sisällä. Ja saksalaisella on kojootin värinen teetsari. Victor, teidän norttipuolella ulkopuolella kampaadi ainakin yksi. Kuolemamais. Pystyttekö tukemaan tämä hetkistä aseemista tuota viskialuetta? Norttipuolella vihollista kompaadista heti tuossa aita takana. Granaattia sinne jos on. Kuolema tällä yläkerrassa. Eli ykkönen on puskemassa tällä hetkellä viski ysille. Jos tukee, saa sitä tuonne viski ysiin jänki yksi alueelle. Mä voidaan tehdä tämmönen ajan äkkiä tämän miinakannan pohjoispuolelle. Mä painoin tuota. Ihan mitenkä sanoo, että itse paremmin. Ollaan tässä, tää on ihan ok. Joo, sain. Kontaktissa vittu 20 metriä tai 10 metriä vieressä. Tänne saisi tulla niinku auttamaan meillä. Onko talo meidän? Eka talo, mutta täällä on compoundista vittu tän compoundin norttipuolella aidan takana vihollista vittu 10 metriä. Hyvä. Portankin mennään. Rankka on tämä kuski elämä. On. Kolmonen kymppi. Onkohan tuo nyt oma? Vittu tosta ei näe kunnolla. Vihreä ase, on se oma pakko. Odotan hetki, sulla on pari kaveria maissa. Se on granaattia, heittäkää tuosta puolesta aina. Ollaan talon kakkosesta pohjoiseen. Jossain pari sillä metriä. Ammutin varoituslaakas. Menee vittuun sieltä. Kuolema on täällä tajuttomana katolla. Ei tuo voi vittu olla enää oma. Mä kannan. Meidän auto saattaa ampua omia tohon jänki ykkösen. Odotan. Toivottavasti se ei ollut oma. Se sai nimittäin KVP. Joku sinisestä nyt vähän keulii, mutta ei voi mitään. Käyn kurkkaan nyt tohon norttiin vittu missä. Vihollista saatiin nurkassa. Ykkönen kymppi tilanne. Eihän kukaan oo siinä kiviaidalla. Nortti puolesta compoundi. Se on vihollinen varmaan. Nyt se on. Ykkösellä ja kolmosessa tai ryhmille tiedoksi. Jänki ykkönen omia. Jänki ykkönen omia. Jänki yks omia. Sain. Kolmonen sai. Jänki yks omia. Ja tosissaan niin yleinen tieto. Bravo on nyt jänki 1, jänki 2, jänki 3 alueella. Odottaa vihreä. Ilmeisesti, että me pusketaan tilanne. Viski 9, viski 7. Odota, tuli just tajuihin. Asidi, Johnny. Tuo hengissä. Oliks Johnny? Varjo. Tuhotaan vihollisen kalusta. Aiheutetaan tappia. Ilmeisesti 2 maassa, 2 pystyssä. Jossain tässä kompoonissa mä yritän heti tutkia, kun on ite kunnossa. Se on norttipuolella ylhäällä. Lenkka ylhäällä. Mä puhun Finjonista ja varjosta. On tää meidän kompooni nyt puhdas? Ei välttämättä. Onko mä lähden putsissa? Norttipuolella jotain liikettä. Norttipuolella on liikettä. Tulee lähemmäs. Oli vestikulman. Ampu meidän on vittu. Viholliset siellä kampanjassa vielä sisällä. Joo, se on tossa syvennyksessä. Nartti puolelta yksi tippu, siinä jotenkin omia kampanjan ulkopuolella oli. Kymppi kolme, oliko kolmes lähetään käsky? Selvi siihen. Tää oot aika monta frakäänny vissiin tässä pelissä. Oh, tässä nyt en tiedä onko paljonko omia tullut siihen. Niin kun on kaikki laskettu. Sinne on ilmeisesti nyt ammuttu, en tiedä onko ykkönen vai kolmonen, mutta jänki ykkönen, kakkonen, kolmonen, sitä omaa bravoa. Elikkä sinne ei tarvii
tulitusta suoraan pohjoiseen viskialueelle. Etkä jäänkin 1-2-3 ampu. En, kun sehän on suoraan iisti. Sinistä Johnny ja Lenkka ainakin hengissä. Joo, mä en edes näe sitä jäänkin alueesta. Joo, eikö tuli vaan kuuntelit sä pitkä. Joku pitkässä sanoo, kymppisenä, että jotkut on saksalaisia ampunut, että ei me olla. En mä usko ainakaan. Joo. Miksi ne kattelis meidän suuntaan kauheasti? No se amppiruuteen tavaa kärry. Northeastissa suora tuo jossain... Mikähän, no melkein 51 taitaa olla tuo kontakti. Mä oon tuohon yhteen siis aukkoon, missä on siihen aseistamattoman hiluksen, eli siinä 2-3 joukkoon. Kolmonen kysyli, onko ykköstä enää ketään verkossa? 01 on verkossa. Eli tuo on rykeepanaksa hengissä. Joo, ykkösen jalkaus otti aika pahasti tunkkuun 59, kolmonen yrittää käydä paikkaamassa, mutta vahvuus on erittäin heikko. Nää on nyt aika kusailla on 59, mä oon vissiin ryhmät paitsunut. Joo, ryhmät on 59, mä painoin mitä, melkein 15 osumaa siihen äijään, mikä kuoli tohon omien eteen. Vittu, se ei kuole. Veri vaan länsi, mutta ukko ampuu saatana PKP-sarjaa. Ha! Joku ampui singolla vihollista. Ja vittu sieltä lähetään. Joo, pysy vaan siellä saatana. Ykkönen mä olisin tuhoutunut viskysillä. Pysy vaan siellä. No, ammuin tohon sen etupuolelle. Kolmannen menee sinne viski ykköseen. KPV. Viski ysille kärkeen nytten. VODNIKit ja Viktor. Viktor tukee. Ottaa kolmosen tehtävä. Tässä on tuo Romeo 2. Viski. Otetaan sitten 5 alueella. Hirveä savu. No ollaan yks tiedottaa noin 55 vihollinen savuttu. Tuitti tälle. Tai joku, en mä tiedä mistä nuo savut edes tuli. Tai joku savuttu. Seuraava liike on varmaan, että en tiedä mitään, että ajatanko tuon miinakarin nortti puolelle tuosta vaan äkkiä. Ei vittu, P-mari ampuu tuohon. Kolmonen kymppi. Ihme, että vihollisen tuli liikettä. Mikä etä liikkeelle lähtee? Onko niinku murhaspäissä saas? No tuolla rupes heti vilkko, oi vittu, nyt uitti. Näytti hyvältä osumalta tuonne taakse. Paikkaustoimintoja siellä vaan. Mä käyn pihalla, mä kato. Joo. Jatketaan liike. Uitti. Ei ole Lenkala ainakaan. Joo, sulla on ihan omaa vuodenkin näkyy painamaan tuohon norttiin. Kas. Pidetäänkö tässä vai? Vanettaa. Mun mielestä pidetään tässä, ei tässä ole vielä tarvitse. No perkele sitten, mä pidetän tässä. Ottaa viski 7 altuun. Perkele pääsi karkaamaan, saatan. Bravo puskee, niillä on enemmän miestä, ne puskee viski 8, viski 6, viski 4, viski 3. Kyllä näkee, että on ihan erilaisia pelaajia vastassa, ei ole mitään afitasoa. Deitsi-jukkuja täällä. Joo, Bravo aloittaa, lähtee viski 8, viski 6, viski 4 puskemaan. Ok. Elämä jotenkin omaa jiivet, olisiko kolmosta, mikä tuosta ylittää? Viktor 01-03 tukee. Yhtä kuolleita kuin meidän entistä. Mistä vitusta tuo ampuu? Juova näkyy, mutta jukko. No, kääntäis pihalla. Tuitti kolmonen, siirtykää 55 etikö mahdollista. En mä tiedä oikein, olisiko semmonen paskamainen liike mennä tonne norttipuolelle tota kylää. Niin. Olisiko se paskamainen liike? No, kysynkö minä kympiltä? Kysyn nyt, olisiko se ihan suolainen liike? Lähetä 01.
olisiko liian suolinen liike, että vetään tästä miinakenten ohi ja vetään norttipuolettako kyllä. Joo, kyllä. Vetäkää pohjoispuolelle kylää, jos mahdollista. 0-1 toteuttaa takbir. Oi. Se kuuluu jotain räiskyt, siellä voi olla vihollisen MK, mutta katsokaa sen mukaan, jos päästä sitä ohi. Niin... Älä perkele, ajan meitä sinne miinakenttään. Kylti tosi heti. Joo, eli Northwestissä kuuluu jotain räiskyt, mutta saattaa olla. No niin, nyt ollaan miinakenttä ohi, keltainen vaikka 2. Jep. Siinä omaa VODNIKki. Sitten tästä nyt lähden 1000 mulukkua suoraan Northiin. Jep. Ei vissi ollut liian suolainen liike. Tää oli ihan mielissään, kun kysyis. Onneksi tämä kulkeekin, saatana. Täällä ajan meitä kartan ulkopuolella. Joo, käännä persekylään tästä. 30 tilaa. Pysäytä vaan. Nyt on PR tämmöstä suoraan Northwest. Se on tuhot. Joo, no hyvä. Tuolla on saksalaisia, no niin, nyt mäkin näen minkä näköisiä ukkoja meillä on kavereina. Vaunulle tiedoksi, varsinkin sille Pemarille, tonne 55 sisäpuolelle saa louskuttaa hoeta menemään, siinä on porukka. 55 sisäpuolella on kulma porukka. Mä näen oikeastaan kaikki, jotka yrittää perääntyä tuolta. Taidan pitää vaan semmoista sotaa täältä. Nolla ykkönen on nyt asemassa sen kylän pohjoispuolella. Me voidaan vielä on varaa liikkua tuonne Eastiin, vaikka kuinka paljon start. Joo. Jostakin yrittyy niinku... käsiä se lampu. Siellä ei ukko tiennyt, että mikä sitä odotti. Laita oven kiinni, ok? Otas tosta, saatana. Niin vittu. Laita oven kiinni ja sitten vaan näkki, kun vaihtuu KPV, ettei tonne oikealle yläkulmassa. Vittu oikein. Ei, tuo omakin, toinen kolmasen VODNIK, kun toista on, niin ampuu kans sitä samaa rakennetta. Ja PM-mari. Ja Victorille, elikkä Viski 3, Viski 6, Viski 4 saksalaisia ja Romeo 3, omaa viimeistä. Oikeastaan viimeiset rakennukset Nordtipuolella on kieltä. Elikkä sinne päin, suoraan, hyökkäyssuunta on suoraan. Sillä reunalla. Olisiko se kuollut sinne sisälle? Se ainakaan liiku enää. Paljonko on kuulos? 5 kannu on KVP:tä ja 4 kannu on tilanne. PKT. Tässä hengallinen tämän kylän pohjoispuolella. Pystytään ihan niin kukka emätä ammu, niin meillä on ihan vappat käy toimittaisi. Kuitti. Victor 10. Pystytkö... ampumaan, jos sitä on 5 kannua vielä sitä KVP:tä, niin sitähän voi pojalla sen talon seinän läpi ihan niinku... Niin voi. Tarvitteko Eastin tommohinkään, että hakke kulumaan? Ei kannata enää Eastin lähteä kyllä nuo... 30. Tässä on oikeastaan varmaan paras asia. Niin vittu, on saksalaiset ammuskelee. Mikä on 0-3 tilanne? Katsotaan, tuolla on teidän omaa. Siellä on näkynyt jotakin liikettä, mutta... Mihinkä se on? Se on hetkinen, Viski 6... Se on aika isolla alalla omiselle. Niin on. No. Ei sieltä ammuta, satana. Viski 9 länteen Mäenpäin. Sopia. Olisiko mennyt seinän läpi sopivasti? No, vissiin sen verran, että lähti vittuun sieltä. 30.
Voisitteko te mahdollisesti 03:n siirrettyä teidän asemiin ja tukemaan, olemaan niin sanottuna lihamuurina, jos siirryt tuonne 55? Kurkkii joku tuolta reunalta, kun ei taas tiedä. No se on pissinyt 55:llä on se vihollinen. Joo, mutta ei meitä auta, kun me mennään aidasta sisään. Taas 1, 2, 3, 6, 5. No onko 03:llä yleensäkin sinne aidan sisään tällä hetkellä näkyvyys? Niin mitä liikettä aina? 01:llä kautta Victorilla näkyvyys sinne aidan sisään mistään? 10:01, oliko tää 55:llä on vihon? Kyllä. Elikkä onko täällä näkyvyys 55? Onko meillä 55:llä näkyvyys? Vitosen sisäpuolella? On. Sen sisällä. On. Tää sen sisällä. Ei ainakaan liikettä. Voin mä suolata sinne. 01:llä on 55:n sisäpuolella näkyvyys, en näy liikettä tällä hetkellä. No nää sen rakennuksen, mutta ei siellä mitään näy. Tai no, se rakennus nähdään, mutta hiljaista on sen, että ei nyt mikään mahdottoman hyvä näkyvyys. Voitte. Voidaan mä suolata sinne, meillä on aika paljon vielä kooppoja vettän kuullut. Viski 1:llä vihollista, 1 JV edelleen. Viski 1, 1 vihollisen JV. Tuo on sakku. Saako 03, eli viski 1:llä oli 1 äijä kanssa tuotta sinne väestipuolella. Joo. Kai Marikin tulo on nämä paremmille apajille. Mm. Me päästäis ylemmäs vielä muut. Eiku hetki, onks. Kauheesti ei oo varaa. Vähän varmaan päästä. Tää on ihan pikkus. Joo, anna mennä vaan, anna mennä vaan. Ammu vaan tuonne mistä näkyy juovaa menevä. Elikkä 30. Kolmonen. Bravon yksi ryhmä tulee tuosta viski kutosesta. Nyt ei päästä ylemmäs. Viski vitoseen. Joo, nyt vähän niistiin tuossa on puska sopivasti edessä. 01:10. 01. Mikä oli edellinen, minkä lähetit? Elikkä viski 1:llä yksi vihollisen JV taisteli ihan vaan. No, aja vaan eteenpäin. Puitti tälle, ja saatko vaikutettua sen viilaisen? Käännän nyt persut taas tonne, kyllä. Vaikutettua snäkki. Joo. Puitti tälle. Victor 10. Eli meillä on vähän nyt, että se, jos sillä 51:llä ei, niin meidän pitäisi sitä kohta. Tilanne. Näkään pihalla. Riski. 51:stä pohjoiseen 400 metriä täällä Mount Nortilla, niin tukemassa. Puitti. 30. Kolo. Teillä on 15 sekuntia aikaa lähteä hyökkäykseen. Bravo lähtee tukemaan teitä. Kilokutosilta. Ne on liikkeellä jo. No, me mennään kohti kuolemaa. Spekta, sä nähdä. Joo, tarvitteko liikuttua? Ei. Joo, mä oon tossa pihalla, niin sanon, jos tarvitsee liikuttua, se on radii. Joo. Teille annettiin minuutti aikaa, mutta te ette ilmeisesti kuunnella. No ei tullu läpi. Voitti tälle minun mukaan, mutta sovittiin. Bravo pääsi. Niillä oli minuutin haarukka lähteä liikkeelle asemista, niin... Joo, sillä on braava ja nämä lähti etenemään vissiin, okei, okay, hyvästä. Joo, kohta katkee varmaan yhteys, kun tulee kavihu vasta. Vittu, ospa kiikarit. Sepä. Vittu, että oli danger close. Vetäisikö ne aat tekemässä? Vet. Pystyttekö käymään Bravon verkossa kysymässä, että mikä tilanne 55:n suhteen? Siellä on ilmeisesti niiden 10 alhaalla. Aika
vittu, siellä käytetään sinkoa saatana jostain metrin päästä rakennusta. Teikö ne on vittu niinku torakattelu? No, tuolla on meistä 171 suuntaan tuo rakennus. 170, niin siellä oli ilmeisesti vihollinen sisällä. Ainakin jotakin siellä ammuttiin, mä ammuin siihen rakennuksen kylkki. Teikö ne vittu mökki, voitais sillä kyllä... No ihan, mitenkö vaan. Tää onko meillä tästä hyötyä, vai pitäisikö me mennä niinku seeniä ajamaan nurin tuonne? Niin, no eipä siellä varmaan vihollisella AT-kalustoa oo, mutta... No eipä kysyn. Joo. 10-01. Lähetän 01. Onko se JVllä kuinka kusinen tilanne, että 01 voi laittaa että mäen päältä seeniä kaataamaan, kun on meillä jopa Mario 3 tullut? Voitte suorittaa. 03 ilmeisesti jossain vielä tukemassa. Joo, 03 ja Victory on täällä pohjoisen ja Westin maille. 01 lähtee Tetsu. Yes, let's fuck! Okei! Okay. Minä vähän tohon kaupungin reanalle ja sitten lähetän perselmäneen. Joo. Sounds good. Hui vittu. Oli siinä hyppyri. Pysä. Joo, käännän ehtinen nortti, ettei mun ikkuna. Joo. Ajas pikkasen tonne äälevelle vestiin päin takaisin. Katsotaan toi 51 sisätila. Se nimittäin haisee. Tästä näin. Aa, se on kuollut. No. He's dead. Takaisin. Joo. Joo, nyt ajatan vaan, kun mennään. Sä kanssa oot. Mitä vittu? Joo, kanssa. Peruuta sä oot. Sitten kaksi. Southwest. Vestiin pikkasen. Joo, suora. Kolmonen kymppi. Bravo nyt on jostain syystä jumissa tuolla, elikkä tuotta nyt 155. Ja käännä South South East. Saa niin haltuun suurimmaksi osaksi tämä 01 tulee tukemaan. Joo, menikö oikein? Joo, käännä vaan vielä. Vähän skannailen ympäristö tässä. Että... Mihin paskaa mä oon? Käännä, aja eteen nyt ja... Ei vittu, odota, ajattaaks. Pitää kattoo tämmöstä ukkohenkis. Ja ryhmille muistuu. Pysä. Meidän South East East puolella on omaa. Nyt se kuoli. Tää tänne runko. Joo, ajat. Joo, siis ette vaan taaks. No tossa on vissiin joku oma turvallaan, eikö on se vihollinen? Mikä vittu? Se meillä on rakennus tässä selän takana. Ja omia tossa saksalaisia. Pystyykö pakittamaan? En mä tiedä, tässä on niin vittu vähän seiniä, miten voidaan enää kaataa. Saku tuntuu sisällä jo. No tuo on ok. Meillä on Nordissa ainut vihollista, mitä meillä enää oikeastaan voi olla. Sisään, bravo, ottaa haltuun taloja. No. Hyvää duunipoja. Jaha.